Moikka! Mä ajattelin, että mä kuvaan nyt tällaisen videon, koska mä en oikeesti tehnyt varmaan kuukauteen videoita, koska mä oon ajatellut, että mä pidän vähän lomaa, että mä en niinku tee videoita, että mä vähän niinku oon ja silleen niinku. Mutta nyt mä taas päätin, että aloitan nyt taas videoiden tekemisen niin kuin ahkerasti. Ja mä kerron tässä pari juttua ja sitten mä kerron vähän kuulumisia ja jotain, mitä mä oon tehnyt kesällä ja kaikkea tämmöstä. Mut siis ensimmäinen asia on se, että mun kaveri Iina Hujanen, kun sillä on kanava, niin se teki infovideon, että menkää niinku tilaamaan Miriklin kanava ja tykätkää videoista ja kaikkea. Niin mä oon nyt lähdössä Iinon kanssa leirille. Me ollaan samassa joukkueessa, joten me lähdetään niinku leirille. Se on 2-5.8. Eli se alkaa 3 päivän päästä se leiri. Ei, 4. Joo, 4 päivän päästä alkaa se leiri. Ja me ollaan ennenkin oltu siellä leirillä samalla saarella. Eli se on Inkossa saari, eli ensin me ajetaan autolla Inkooseen. Ja sitten mennään siitä veneellä noin puoli tuntia veneellä sinne saarelle. Siis se on semmonen, että siinä on niinku 3 mökkiä ja ne on niinku meidän käytössä, kun me ollaan siellä leirillä. Sitten siellä on ulkovessat, ranta, laituri, vene ja saunat ja suihkut, tilat ja kaikki nää. Ja siis se on tosi niinku iso paikka, että mä kuvaan sit sieltä niinku maideita ja me ollaan ennenkin oltu siellä. Ja me keksittiin Iinan kanssa viimeksi sen lempinimeksi, sen saaren nimeksi Medusasaari, koska siellä on tosi paljon medusoita ja ne ei ole myrkyllisiä ja me aina niinku pyydystetään ämpäreihin niitä, niin sit niitä on kiva katsoa sieltä. Ja mä ajattelin nyt mä kuvaan ehkä pakkausvideota, kun mä pakkaan sinne leirille. Ja mä ajattelin kuvata sieltä leiriltä maideita, niin, koska sitä oli pyydetty Iinolta. Ja sille Iinalle oli sanottu, että te otat se Mirikli, sanot sille Miriklillekin, että tekee maideita. Niin ajattelin tehdä nyt sitten itsekin maideita, koska niin. Ja sitten kesäkuulumisia. Mun kesäloma on mennyt tosi hyvin. Ja mä oon ollut uimassa kavereitten kanssa Lintsillä, Imatralla. Mä oon ollut joka puolella. Ja nyt mä menen äitin kanssa ja mun serkkujen kanssa Kaisärkän nimeen ihan jonain viikkona. Ja mä olin just vähän aika sitten, noin 4-5 päivää sitten, olin tuolla toisella leirillä. Niin nyt mä oon niinku 2 leirillä peräkkäin. Ja mun puhelin on nyt taas toiminnassa, eli kun siinä mun kamerassa oli silloin, kun mä selitin jossain siinä videossa, että mun kamerassa oli ongelma tässä puhelimen kamerassa. Niin nyt tää taas toimii, niin perfecto. Ja ei mulla muuta. Tässä oli mun video. Jos tykkäsit, niin paina peukut ylöspäin. Jos et tykännyt, niin paina peukut alaspäin. En tiedä. Valitse itse. Muista tilata kanava. Ja kommentoikaa videon tonne alle. Videoehdotuksia. Ja käykää ihmeessä seuraamassa mua sosiaalisissa medioissa. Ja mä sanon nyt tässä videolla ne mun sosiaaliset mediat. Eli mun Periskope, Mirikli 12, Instagram, imatran.mirikli, koolla. Sitten Snapchat, Nyman Mirikli, g:llä. Ja sitten toi Twitter, lady.imatra. Joo. Käykää ihmeessä seuraamassa mua siellä. Ja ei mulla muuta. Moi moi! Nähdään 3 päivän päästä.